ohjelma, jonka näemme, tulee Sorvankylästä ja sen meille esittelee Usko Evertti Luttinen. Tervetuloa. Tämä on Taivaan isä on parempi kuin teidän isä ja taas visaillaan tutusti. Kuumaan finaaliin asti ovat selvinneet kalevalaista alkuperäisuskontoa edustava Vieno Huttunen ja ateistina tunnettu Närvänkylän oma poika Pentti Hilkuri. Raukat pakanat. Ja kohta nähdään kumpi kisaaja saa päähänsä orjantappurakruunun ja kumpi saa suksia kuuhun. Ensimmäinen aihealue on historia. Näin, ja nyt herkutellaan opeilla. Maailman syntymisestä on kysymys. Miten ja kuka maailman loi? Pentti? Oli alkuräjähdys, Big Bang ja sitten tuli evoluutio. Gangbang ja ovulaatio. Ymmärsitkään kysymyksen oikein? Entäpä Huttusen Vieno? Maailma syntyi sotkaan munasta, joka halkesi. Toisesta puolesta tuli maa ja toisesta taivas. Pikkasen oli lapsellinen sunkin vastaukses. Voi, uskottekohan kumpikaan noihin satuluihin? Oikea vastaus on se, että työtä tehtiin päiviä villinä 6 ja 7 olikin jo nisupulla suus. Ja kuka sen loi? Taivaan isä, joka on parempi kuin teidän isä. Sitähän mä kysyin. Seuraava aihealue on viihde. Näin, lähdettiin viihteen puolelle ja lasetetaan kysymys. Ja tarkemmin kysytään nyt sitten julkisuuden henkilöitä. Kuka? Ja henkilöä kysytään, kuka on meidän isän ainoa poika? Vieno painaa nappia. Kalevalassa tunnetaan poikia Joukahainen, Ilmarinen. Nyt sä lankesit tohon arvailuun. Piirakoita oot hyvä nypyttämään, mutta vastaukset sulla on ihan vierasta huttua. Mitenkäs Pentti? Noniin. Niin siis, meidän isän poika on kyllä minä, eli meidän faijan poika on mä, eli minä. Niin. Aivan. Kaikillahan meillä on isä ja sitten on se, joka on äidin kanssa naimisissa. Ja Pentti, kun tiedät minkä näköinen isäs on, niin päättelepä siitä itse, että no, se oli väärä vastaus kuitenkin. Oikea vastaus on Jeeveli, jonka isä on siis taivaan isä, joka on parempi kuin teidän isä. Sitähän mä kysyin. Ja valitettavasti Vienolla on aiempi pistesaldo sen verran huono, että yleisö saa päättää, annetaanko Vienon jatkaa. Hyvä yleisö, armo vai kadotus? Kadotus, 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 näin. Valitettavasti Vieno, sinun matkasi maan päällä päättyy tähän. Kadotus! Noin. Mä olin Vienon puolella, mutta seurakunta päätti toisin, että tää kirkkoväki on siideripäissään julmaa porukkaa. Ja Pentin kanssa siirrytään Pietarin porttiosioon. Tämä kun selvittää, niin pääsee paratiisiin, eli Pietari laskee sisään. Ja aihealue on yleistieto. Näin. Ja nyt kysytäänkin merkkihenkilöä. Merkkihenkilöä kysytään nyt tarkkana, Pentti. Hänen sanansa monet ovat kuulleet sunnuntaisin. Hän näkee jokaisen askeleen ja on tuomioissaan oikeudenmukainen. Itsekin ylivertainen liikkeissään. Tää on nyt se taivaan isä. Se on väärin. Tää. Mistä sä tommosen? Oikea vastaus on Jorma Uotinen. Ja nyt sulla on virhetili täynnä ja tiedätkö mitä se tarkoittaa, Pentti? No. Joko suostut kiltisti tulemaan uskoon, No en varmasti tule. painu sitten helvettiin. Noin.
Sitähän sä kerjäsit, Pentti. Sinne lasahti porisevaan öljyyn kiehumaan pakanoitten jakutsiin hän. Se oli tämänkertainen ohjelmamme. Ensi viikolla taas erotellaan jyvät pakanoista ja nyt perheen pienemmät nukkumaan, pidetään visusti ne kädet peiton alla ja aamulla taas ohjelmaa koko perheelle, kun ruudun valtaavat telepapit. Sitähän mä kysyin. Kiitoksia Usko Evertti Luttinen.